että mitään kummempaa muutosta tapahtuu. Nyt tämän päivän päivältä vähän lämpenee. Huomenna mennään laajalti yli 5 asteen. Ja perjantaina oikeasti jo 10 astetta vaarassa. Nämä on kyllä huvittavia nämä lämpötilat. Jopa 10 astetta. Mutta tästä eteenpäin, kun mennään tuon perjantain jälkeen, niin yksi pieni sadealue vielä viikonloppuna menee sitä yli. Ja siinä voi tulla lunta vaan keskiosaa. Mutta sen jälkeen lämpö. Ei näille voi kuin nauraa näille säille. Joo, no ensi viikko on lämpöisempi. 15 astetta jopa. Lomasään matkalle kuin matkalle tarjoaa. Matka-agentit. Kyllä, kyllä. Semmosta. Tuo sää rupes naurattua. Tästä sitten jatkellaan. Juhani! Jääkiekkorapu... Niin, anteeksi. Tiedätkö, tossa Antti Biiströmin...